otettiin äkkilähtö tänne Teneriffalle. Saatiin halvalla, kun on niitä metsäpaloja. Ja sitten hellettä kuumaa on niin paljon, niin täällä on aika pitkää tämmöistä hiekkarantaa ja mertahan on pitkälle. Hienoa on täällä. Teneriffa on auringon alla. Taas tuoltakin vähän kuvaa. Joo, tommosia dyynejä. Täällä sitä ollaan eteläauringossa. Eteläauringossa, joo. Täytyy panna aurinkorasvaa kunnolla, ettei tässä kärää. Täytyy tuohon paikalliseen hotelliin majoututtiin. Siinä uima palmun katveessa on kiva istuskella. No niin. Palaillaan, morjes!